lähinnä oltu niin kuin yksinapainen, että Amerikan valta johtaa ja ulottuu joka paikkaan, niin kyllä se moninapaisuus kumminkin, että on Kiina, Venäjä ja olkoon sitten vaikka EU, Yhdysvallat ja ties mitä. Se moninapaisuus pitää sen tasapainon. Joku puhuu tuota, että siis tarkoittaako se sitä just sama, mikä niin kuin Amerikassa, että kun on niitä osavaltioita? No se on taas liittovaltio. Joo, se on vähän eri asia, mitä koitin tuohon. Mutta tarkoitan siis moninapaisena sinällään, että näitä maailman johtoja on niin kuin monessa paikassa, eikä niin, että yksi johtaa joka paikkaan. Tämä on se juttu. Eli sen takia, että on Kiina ja on Venäjä ja olkoon Yhdysvallat ja olkoon vaikka EU, että siinä on niin kuin monta, jotka niin kuin taistelee sitä maailman herruudesta, jos sillä ajatellaan. Niin, ettei jos, olisi niin kuin suurvalta. Niin, ettei jos pelkästään vain niin kuin yksi, joka määrää kaikkia, niin sitä tarkoittaa se moninapaisuus. Joo, toi on kyllä ihan hyvä kyllä, ideologia. Kyllä, se pitää sitä kauhun tasapainoa silloin yllä. No niin, kiitos. Kiitos.